No niin, eikä. Eero, oot sä siellä? Onko se Eero siellä? Eero, oot sä siellä? Niin. Eero, kun meillä on sulle asia. Kun me jäi kertomatta eilisestä vähän kesken. Se ukrainalainen. Se ukrainalainen. Niin. Tai siis, no... Saattaa sulla myös venäläinenkin. Niin saat olla... No ei, se on huono. Ei se osannut, ei se suomea osannut. Venäläinen tai ukrainalainen. Minä yritin kun kaveri ruski, mutta... Nie poнимаем по-русски. Venäläinen. Mutta sillä oli toi... Venäläinen. Siellä oli vuorohan. Se oli Vuorahan se oli. Kyllä. Vuorahan se oli. Kato. No niin, no kato kun se tuli. No miksi muuten meitä komeita miehiä olisi tuijotellut niin pitkään? Koko ajan se meitä siis tiiviisti, että eikö tule ostamaan, eikö tule. Ja se selvisi paljon myöhemmin, että hänellä mukaan on mies, kun se oli, kato sen välikäteen, oli se suomalainen tyttö. No se tuli, no vittu mikä, siis niin parittajan näköinen parittaja se oli. Eero, onko sinä, no ette sinä noihin olisi sortunutkaan. Mutta mulla jää vaan, että miksi se tuijotteli niin koko. Tänä iltana tuossa äsken tai silloin heti kohta kun tuli, niin ratkaistiin, että huorahan se mutta oli. se oliko se venäläinen vai ukrainalainen? Ukrainalainen. Mistä sä päättelet? No kun se sanoi sen olevinaan suomalainen naiskaveri tai joku, mutta ne oli porukassa siis myymässä sitä naista. Siis ja se on näkee. Siis se olisi pitänyt nähdä tietenkin eilen illalla. Onneksi ei siitä, se olisi ollut paha, jos... Kyllä mä jotain, no mutta Eero ei olisi ollut paikalla. No niin. Eero olisi ollut... No mitähän Eero olisi sanomaan, että... Pieni poika karkkikaupassa. Ei, kun Eero sanoo sille ukrainalaiselle, joka ei osaa yhtään suomea, sille venäläiselle huorolle, niin että sanoppa kuolkiäärille. Nyt ollaan Savossa. Sanoppa kuolkiäärille, kun et ole suomalainen. Eero niin kepulimies, että se sanoi sille muijalle, että sanoppa räiskäle. Sanoppa räiskäle. Ei Hollolla vaan toi räyskälä. Räyskälä, ei Hollolla vaan räyskälä. Niin se oli. Ei kun näissä miesten hommissa se on. Niin. Räyskälä ei ole Hollolla, mutta. Ai nyt, kato kun toks. Joo. Niin. No, mutta Eero. Ei, kato näin. Ei. Ei, Eero. Palataan taas kohta. Kohta palataan. Se pieni tauko. Katsotaan, mitä se oli tehty. Meillä on pieni tauko. Tsekataan, mitä tehty. No, ei tää ollut hyvä, mutta ei varmasti ollut, mutta.